poikittain syöttö. Honka uudestaan maalin edessä. Siellä pötköttelee Ville Telkka. Menettää mailansakin ja nyt on maali tyhjänä. Ja Patrik Puistola kiekko maaliin. Suomi ylivoimalla 1-0 johtoon. Ja tulihan se onnistuminen toisella ylivoimalla. Ja Patrik Puistola jatkaa maalitehtailuaan. Hyvä maalin edessä. Tässä vielä Ville Telkka syöksyy sinne. Ja menettää mailansakin ja on täysin ulkona pelistä, kun Puistolalla helppo työ laittaa rystyltä kiekko lähes tyhjään slovakki verkkoon. Ja Patrik Puistola osumalla Suomi johtaa 1-0. Hyvä alku. Ja Suomelle kiekko. Ranta ohittaa hienosti Slovakian puolustuksen, tulee röyhkeästi sinne maalin eteen. Hieno ennakkoluuloton tulo sinne maalille. Ja lopulta Aku Räty saa nostaa kiekon verkkoon ja Suomi johtaa 2-0. Olipa upea esityö Sampo Rannalta. Lähti haastamaan rohkeasti ja ajoi röyhkeästi maalille. Aku Räty kiittää ja lyö irto kiekon verkkoon. Ja näin on Slovakki vahti ohitettu toistamiseen tässä ottelussa. Reilu 6 minuuttia jäljellä ja tästä vielä Sampo Ranta. Ei lähde maalia kiertämään, vaan tekee nopean liikkeen, tulee maalin eteen ja kaikki aika maailmassa on Aku Rädyllä. Ville Telkka ohittaa tässä vielä Rannan taituruutta. Siitä röyhkeästi kämmenelle Aatu Räty ensin ja isoveli Aku Räty laittaa limpun verkkoon. Maalille kannattaa mennä, taas hyvä osoitus siitä. Ja nelosketju maalin tekijänä, tää kiekko kämmenelle Heinola. Tanus. Heinola uudestaan laukoi hanakasti avauserän ylivoimilla. Poikittaa syötöstä Tanus suoraan syötöstä. Ville Telkka pois maalintaan ja siihen Salamana menee Odeen perään. Ja kiekko verkkoon jälleen seikkailee sieltä maalissa suunta. Ville Telkka omille teilleen ja Joonas Odeen kiekkoon. Ja Suomi ylivoimalla 3-0 johtoon. Tuosta se lähtee ensin suoraan syötöstä. Lähti Tanuksen veto. Puistola ajaa sinne kiinni. Heinola. Katse muualla ja kiekko toisaalle. Hyvä hämäyssyöttö. Ja Odeen suoraviivaisesti maalille. Ja kiekko kolmannen kerran Slovakian verkkoon. Joonas Odeenille onnistuminen tähän. Vaihtaa laitaa. Macelli siellä odottamassa. Ranta. Anteeksi, Räty totta kai. Kiepautuu se sieltä Aatu Räty. Kiekko verkkoon loistava vanhanaikainen. Tilaa ja aikaa on ja putki kulkee nuorelta kärppähyökkäjältä ja näin myös veljessarjan nuorin avaa maalihanansa tässä turnauksessa isoveljensä tavoin. Aatu Räty 4-0 polkee, kiertää maalin, Ville Telkka kyllä auttomasti myöhässä. Ja ei näiden 1,5 ottelun perusteella niin Lavai toinen maalivahti ehdottomasti paremmat otteet Slovakian maalilla. Toki Aatulta mitään pois ottamatta. Tulee hienosti sieltä täydellä vauhdilla vanhanaikainen ja kiekko jälleen Slovakian verkkoon. Suomi liikkuu taas hyvin hyökkäysalueella. Kokkonen ampuu, maskia on ja saako Aatu Räty ohjuri. Siihen näyttää siltä, Kokkosen lavasta kuitenkin veto lähtee. Ja näin täältä vaan ranneveto lähtee. Mailat aika korkeallakin. Ja Ville Telkka voimaton. Hyvä maskia siellä Aatu Räty joka tapauksessa tekee ja taitaa siihen jopa osumankin saa. Thompson vetää, osuu kuitenkin Zuganin mailaan ja lähtee siitä omille teilleen. Veto uudestaan ja Ville Telkka imuroi tämän ja menettää jälleen mailansakin. 6. maali tulee Suomelle ja Ville Telkalla painajaismainen iltapuhde Slovakia. Mitä siinä oikein tapahtui? Veto lähtee, maskia on ja sieltä se lipuu maaliviivan yli. Ville Petman tekee hyvää maskia. Nyt Suomi selkeästi ottanut vallan tässä pelissä, määrittää tämän ja nyt on tärkeää se, että pidetään siitä kiinni, että purkut menee suoraan Mudrakille. Mudrakin poikittaisi syöttö. Syöttö maalin eteen ja ohjuri tulee. Robert Zugan pääsee huudattamaan slovakialaisyleisöä ylivoimalla Slovakian yksilö. Se lähti siitä epäonnistuneesta purkuyrityksestä. Matala syöttö maalin eteen. Kokkonen ei saa pelattua mailaan pois, iskee siinä yläkautta vähän mailaa, mutta tästä huolimatta Zugan pitää lavan jäässä. Ja Macellille. Aku Räty mukana. Macelli. Räty. Räty leikkaa keskelle. Ampuu sinne alakulmaan. Ja kiekko 7. kerran Slovakia maaliin. Aku Räty.
Hänhän häityy kunnon tehopistelyyn tänään Slovakiaa vastaan. Vain puolisen minuuttia jää jäljelle. 7. maali Suomelle. Aku räätyy. Hieno poikittaisliike. Ja kiekko ensi kertaa ohi Klavain. Ja Suomi ottaa 7-1. Heinolalta, joka käynnistää Suomen hyökkäyksen. Macelli. Aku räätyy. Leikkaus keskelle. Ja etukulmasta löytyy kiekon mentävä aukko. Siitä. Ja Macelli syötön jälkeen oikeaoppisesti maalille. Suomi juhlii 7. kertaa työskentelyä ja Suomi kiekkoon. Puoli minuuttia jäähyä jäljellä. Petman alivoimaisena hyvällä vauhdilla läpi. Ja loistavat harhautukset Ville Petmanilta. Suomi johtaa 8-1. Alivoima osuma ja Ville Petman laittaa jalkaa toisen eteen. Slovakki puolustus täysin siinä. Näkee, että seisovin jaloin Slovakki pakki on Knatsko. Ja sieltä lusikka puolelle kiekko verkkoon Lavai kahville ja 8-1 lukemat. Toinen kausi Lukon liigaringissä Petmanilta pääsi tekemään